sit tähän viereen kaikkien kanssa. Vielä tiiviimmin hyvä, vähän hyvää kun lähtee kaikki. Kutsuja kunnossa. Hei, moi, moi, paljon onnea. Kiitos. Hauska nähdä taas. Kuin myös, kuin myös. Neljä Emma-palkintoa, ihanaa. Kyllä, tää kyllä tuntuu erittäin hyvälle. Varsinkin niin kuin 2016 tauon jälkeen, vuoden tauon jälkeen, kun me lähdettiin tätä albumia ja uutta, niin sanottu uutta tulemista käynnistelemään, niin kyllä siinä oli aika epätoivoisiakin hetkiä rehellisesti sanottuna välillä, niin tämä tuntuu tosi hyvälle. Ihana, mistä te olette eniten ylpeä? Meistä. Tässä on itse asiassa kaksi palkintoa varmaan, niin kuin, mitkä kulminoi viime vuotta, niin on vuoden albumi, joka on Raadin valitsema ja se on yksi vaikeiten saavutettavista palkinnosta vuosittain ja siitä ollaan tosi kiitollisia. Toinen mikä on, me ollaan bändi, joka haluaa tehdä albumikokonaisuuksia ja myydä albumeita. Se on meille tosi tärkeetä, niin myydyin albumi varmasti on ehkä ne tärkeitä. Kyllä, tää on kiertopalkinto. Täällä on klassikoita vuosien varrelta, niin on upeeta, että me voitettiin ja oltiin viime vuoden myydyn albumi. Se on niinku, se kertoo vaan suoraa kieltä siitä, että ihmiset on ostanut meidän albumia, ne on tykästynyt meidän albumiin ja kuluttanut sitä. Ihanaa, että kiitos vaan kaikille faneille ja kaikille. Kiitos. Ja millaista se oli, että soita JVG:n kanssa tänään Emma Gaalassa? Se oli kiva. Oli kiva tehdä niiden kanssa biisi. Että kun päätettiin, että otetaan siihen mukaan JVG ja ne lähti messiin, niin oli tosi hyvä semmoinen rento fiilis. Ja jäpät on niin rentoja, että niiden kanssa on tosi hyvä tehdä ihan mitä vaan. Että oli aika hauska. Semmoinen rock fiilis oli vetää myös se biisi. Mä kysyin JVG sama juttu ja he sanoivat, että te ovat paras. Ja se oli ihana tehdä tämä. Kui myös. Kiva kuulla. Kiitos. Mikä on teidän lempibiisi Hulluuden Highway-albumissa? Mulla on ehdottomasti Hulluuden Highway-biisi. Se on ehdottomasti oma lemppari. Ai saakeli. Joo, no ehkä Hei Haloo. Kiitos. Jukka ei muista mitä biisejä siellä on. Ai vähän uju, ei. No mä ujokin, mutta no mä sanon Hulluuden Highway myös. Kyllä se on Hulluuden Highway. Te olette ottanut breiki ja millainen kokemus se oli ja miltä tuntui, että olla takaisin? Se oli hyvä. Se tuli hyvään saumaan se breikki. 2015 alkoi loma ja 2016 se jatkui. Ja 2017 oli meille tekemisen vuosi. Että kyllä se teki tosi hyvää. Ja oli myös todella ihana huomata, että ihmiset oli siellä edelleen ja jakso odottaa ja jakso kannustaa meitä ja venata sen loma-ajan. Niin kiitos kaikki kuulijat, että jaksoitte olla meidän tukena. Kyllä. Se on tosi arvostettava. Ihanaa, paljon paljon kiitoksia HALOO HELSINKI. Ja kaikki hyvää sulle. Kiitos. Kiitos. Ihanaa. Kiitos samoin.